Katohan portit on auki ja karhu kattoo tuolta suoraan. Parkkipaikka löytyy helposti, oletettavasti semmoinen, missä saa olla auto ihan rauhassa, ei ainakaan mitään näkynyt kylttejä ja rajoituksia. Ja nyt lähdettiin käveleen tuohon keskustaan, joka ei ole kovin suuri. Ihan tässä, en tiedä mitä tämä olisi pitkä tämä katu. Jos sanoo kilometrin, niin ainakin riittää. Täällähän me käytiin silloin edellisellä reissulla, tai oikeastaan ajettiin tämä katu läpi, mutta silloin vaan katsottiin, että nätin näköinen paikka. Ja nyt ollaankin sitten jalkapelissä tässä. Eli tämähän on tämmönen 66-paikkakunta, eli tää on 66, joka tästä tämän kaupungin tai kylän läpi menee. Olisiko tämä meidän paikka? Joo, mennään vaan. Okei. Okay. No nyt pitäisi olla kaiken näköistä muutakin ruokaa kuin pelkästään burgereita saatavilla. Täällä on hyvää meininki. Freedom's just another word for nothing there in life. Piti käydä toivomassa kappale. No niin, nyt on syöty pihvi. Tai mulla oli semmonen, missä oli vähän kaikkea. Ois voinut olla vähän enemmän makuakin. Mutta kyllä tuolla nyt mahaa täyttyi ja sai syötyä, ettei sinne. Hirveen mukava tunnelma oli tossa ja tuo oli tosi hyvä laulaja, mikä tuossa oli. No se on. En tiedä. Kyllä ne mahtuu matka. Aivan loistava paikka tämä kyllä. Tosi hieno. No nyt on tää kaupunkikierros tehty ja on syöty, niin mennään takaisin tuohon autolle ja lähdetään katselemaan, että löytyisikö se eläintarha. Kyseessähän on semmoinen eläintarha, missä autolla ajetaan lenkki siellä ja ne eläimet on siellä. Et se on vähän tietysti, että välttämättä meidän vakuutukset ei kataa sitä, jos jotakin tapahtuu, mutta luotetaan tuuri. No nyt lähdetään ajeleen tuonne susien ja karhujen keskelle. Tää on tämmönen 3 mailin lenkki, joka ajetaan ja siinä sitten toivon mukaan on eläimiä nähtävillä paljon. Se on muuten täällä Amerikassa aina semmoinen jännä juttu, että täällähän kun hinta lukee vaikka 40, niin siihen tulee aina sitten vero päälle ja se on jotain siinä 10% pinnassa, riippuen vähän osavaltiosta. Mutta aina kannattaa vähän niin kuin varautua sillä tavalla, että siihen se noin 10% tulee hintaa päälle. Eli tääkin oli 40 luki niin kuin hinta, mutta sitten veroineen oli 44 ja jotain. Tästä alkaakin nyt sitten kaikki pelottavat. Ja minulla on tuolla ikkuna auki ja käsi ulkona. Kyllä me osattaisiin mennä, mutta miten muut? Tuolla on niiden luola.
En mä tuolla ihan luonnossa haluaisi niitä kyllä tälleen. Sitten käydään vielä kävellen tuolla vähän. Tuolla on semmonenkin alue, missä voi sitten käydä katsomassa ihan perinteisesti noita eläimiä. I'm just sitting here. I got time. Ei päästy enää tuohon aitojen sisäpuolelle, kun oli jo turvallisuusasiat sanonut jo, mutta se sanoo tuosta, sanoo vaan, että tässä laskeutuu tuo haukka tuohon ja ajan viereen sanoi, että voit ottaa vaikka penkin tuosta, no, että se on tosi hyvä paikka. We can sit together. It's so beautiful. You and me. Meant to be in the great outdoors, forever free. Taas ollaan Gift Shopissa. Eiku $4. Tää on hieno. Tästä tulee tää Williams. Katohan, portit on auki ja karhu kattoo tuolta suoraan. Kaksi karhua. No siinä on oikeesti siinä maassa on semmoset sähköpaimen jutut, niin ne ei kävele tuo yli, toivon mukaan. No niin, nyt on eläintara nähty ja lähdetään tästä etsimään sitä leirintäaluetta, tai siis sitä puskaparkkia. Ei pitäisi olla pitkä matka. Ja on tässä muutamakin vaihtoehto, mutta mielellään nyt ei rupeisi, tai olisi hyvä, ettei tarvitsisi ruveta hirveästi sahailemaan ees takaisia etsimään, mutta on meillä onneksi aikaa, että sen puolesta meillä ei ole kiire, kello vastaan, mitähän se olisi, 5 kello vasta, niin on tässä aikaa kyllä sahailla, ja sitten me tiedetään tosiaan edelliseltä kerralta jo yksi varma paikka. Eli tässä nyt samalla päättyy varmastikin tämä meidän 6-6 ajelu. Eli nyt ei enää sitten sitä lähdetä seurailemaan enempää. Mä rupes tuntumaan, että nuo jutut rupes tietyllä tavalla, vaikka ne kivoja olikin, niin toistaa itteensä. Ja ei nyt ehkä nähdä tarpeelliseksi sitten mennä pidemmälle enää sitä pitkin. Mutta en nyt sano, etteikö se 6-6 voisi olla niinku ihan kiva ajaa silleen kokonaisuudessaan joskus. Mutta tällä kertaa me nyt tästä käännetään muita kohteita kohti. Joo, eli saavuttiin tähän meidän puskaparkkiin Williamsista, mitä sanois, ihan muutama kilometri Grand Canyonia kohti ja oikealle puolelle, kun käännyttiin soratielle, niin tästä löytyi, katsottiin tuolta freecampsites.net-sivuston kautta tämä ja ajeltiin tähän ja täällä oli aika paljonkin, oli vapaata, että tässä ei maksa mitään, 14 päivää saa yöpyä vapaasti ja huomenna jatketaan Grand Canyonille sitten.